on tietysti munkin aika vähän kiittää niitä kaikkia, jotka tässä on ollut mukana ja auttanut. Valtava työ painin eteen, mikä täällä ollaan tehty. Siinä itki ja nauroo sekaisinsa ja. Jos mä pääsen tuohon asentoon, niin kyllä mä nostin siitä niin kuin jopa 100-kiloisia kavereita. Juoksujalkaa sinne katsomoon ja Sepokin kanssa siinä halattiin sitten aika pitkään. Ja perhana tää on hienoa nyt, että nyt kulkee. Ja